What up, joo, me ollaan lentokoneessa nyt. Menossa Tanskaan. Tanskassa on Legoja. Mulla on vielä Lego. Oikeesti, ei ketään tässä. Mä oon iloinen se ihmisen puolesta, joka ei tullut istua tähän, koska mä oon nukkunut 2 tuntia, mä en voi hyvin. Sä haiset pahalle. Niinpä. Kuin myös. Tanskas, Talikses. Eikö ollaanko me Tanskas? Kööpikses. Kööpikses. Ollaan. Onko tää se maa, missä on pilveä? Ei, se on Dami. No voi vittu. Mä en tarvii rumia kasvoja mun vlogeihin. Mä en kyllä tiedä, miksi mä sua kuvaan, mutta siis niinku... Tää varmaan johtuu kelloista, koska kello on jotain hirveen liiaikaisin. Siis täällä on vittu ristin sielu. Tää on niinku... Saakos Venäjällä? Me mennään kattoo nähtävyyksiä. Jee! Yeah! Ei täällä ole nähtävyyksiä. Ei oo KFC! Me mennään KFC. Täh! Mä olin just ilmoittanut, että me mennään Mekkaa, mut me ei mennä Mekkaa. Ei! No. Voi vittu! Me yritetään tulla siihen myöhemmin. Kiva Suomi kebab palas. I love you. Where you from? Finland. Suomi! Suomi! Mikä vittu on täällä? Siis, tanskalaiset on ihan vitu iloisia. Mä tarvitsin pitu muistaa. No niin, mestoille saavuttu ja mun tukka on siis ottanut sellaista damaa tässä vaiheessa, mut ja siis tääkin on ihan vitun vaiheessa tää koko mesta. Mä oon tultu tänne hyvin etuajassa. Täällä on Fat Cam. Laiskut suomalaiset kusimulkut. Lagaa säkkituolisia. Ei sano mitään. Mä voin aloittaa, mä aloitan helpolla paskamaa. Sit sun pitää pistää paremmaksi. Paskamaa. Nenäsyöpä. Tissiposki. Analijousi. Nää on semmonen, ei tätä tasoa voi mittaa. Ei näitä voi kyllä vaikka. Sinin pillu. Mä sanoisin Lindemannin muna, mutta ei sulla oo. Ja miksei mulla... Ulkomaat avaavat aivan uusia mahdollisuuksia. Täällä ollaan Tinderissä. Okei, tää on ihan uskomaton. Täällä on niinkun... Täällä on jaettu tytöille ja pojille erikseen tämmöset niinkun meet and greet alue jutut. Siis täällä tyttöjen puolella täällä on pinkkejä cupcakeseja tuolla. Sitten tuolla on yksi Xbox. Siis tuolla on jotain meikki-juttuja. Ja koska näähän on siis niinku tyttöjen juttuja. Ja sitten tuolla alakerrassa on poikien puoli, jossa on siis siellä on jotain sumapainia. Tai semmosia niinku sumapainia asui. Sitten siellä on Xboxia. Sitten siellä on niinku pelijuttuja. Tiivistettynä paljon enemmän aktiviteettia. Ja sitten siellä on myös cupcakeseja, mutta ne on tietenkin sinisiä. Kaiken lisäksi me oltiin tossa niinku tuolla poikien puolella, koska siellä oli paljon enemmän ihmisiä, siellä oli tekemistä. Ja sit meille sanottiin, että menkää tuonne tyttöjen puolelle, kun siellä, niinku, et siellä ei oo ketään ja bla bla. Et me ei niinku vielä häädettiin sieltä poikien puolelle. Että tässä 2015 tää sukupuolirooli. Tää on melkein kun nyt sulla on kato yhteisvideo Tanskan Mikael Sundbergin kanssa. Siis ei vaan Suomen Splaydaystä. Ne on jättä pyörittää tuo silleen 30 alaikäistä muijaa. Me ollaan kumottu täällä tällaisia faksekondeja. Kortsujuomia. Joo, se tajuttiin tässä, että siis nää maistuu aivan kortsulla. Siis niinku... Kondomia. Nestemäistä konditoria. Me tehdään tänään Sinin kanavalle tämmönen hauluvideo. Joo. Tää on tällainen lempparijuttu. Mun ensimmäinen tän kuun lemppari on puoliksi syöty kindermuna. Tän päivän suosikit video on siis tässä. Joo. Tanskan suosikit. Mäkin harrastan vaan mun syö. Tanskan suosikit. Tanskan suosikit. Onks tää nyt se fake kondomi video? Ei, kun tää on Tanskan suosikit. Se oli mun. Puoliksi syöty suklaamuna. Joo, se on mäkin aina harrastan puoliksi munan syöntiin.
Joo, sit tässä oli nää kondomijuomat. Fakse kondomit. Fakse maistuu kondomit. Tää on nestemäistä kondomia, mitä me ollaan tässä kumottu alas. Täällä. Sit pinskulemppari oli se, joo. Ei oikeastaan nää lasit, vaan se kuinka käyttöön näitä lasit. Vaan se poika, sellainen 11-vuotias. Joo, semmonen ei-luvan. Eiku joo, ehkä 11. Ja siis näitähän pidetään näin. Joo, se on pitänyt niitä koko päivän tolle, enkä mä tiedä miten, koska toi vitsi vanhenee noin 5 minuutissa, ei edes 5, 1 minuutissa. Se on pitänyt noita koko päivän. Noin 3 sekunnissa. Noin 3 sekunnissa on pitänyt niitä tolle väärinpäin koko päivän. Se näyttää ihan koulukiusaajalta, ja silloin kaveri, joka näyttää myös koulukiusaajalta. Ja ne on koulukiusaajia, me annetaan niille opetus. Mutta niin mun mielestä silti niinku ihan niin kuulosti. The last known survivor talking free in the night, watching our soul in the eye of the tiger. Me ollaan kierretty, me ollaan eksytty, mutta täällä on ihania miehiä laulamassa. Joten alles huud. Tässä meidän maisemat ei ole mikään Dubai. Mut saa kelvata. Terveisiä Tanskasta, päivä 2. Saatiin jopa itse asiassa siis mummot täällä meni nukkumaan varmaan joskus 9 aikoihin. Kiitos vaan. Ei mitään. Ja koska mun on siis aivan pakko niin löytää kaikesta jotain valittamisen aihetta, niin siis tietenkin kun kahvi yleensä niin lantraa maailma, niin sitten tulee semmoiset lämpimän ruskeet. Mut siis tää on tällaiset kylmän ruskeet. Löydettiin vihko, mihin voi niin suunnitella erilaisia pilluja. Siis me ollaan Disney-kaupassa, mä en oikeesti kestä, musta tulee niin siis krääsenhimonen hullu. Sitten täällä kaikkea Star Wars-paskaa. Siis tällaisia niinku, siis tällaisia pötkylöitä. Mä, tahtoisin vaan. Siis, voi söpö. Mä itkettää, kun on niin söpöjä. Joo, siis. Pötkylöitä. Tämmönen Iron Man pötkylä. Siis, mä haluun kuolla ihan just. Onks tää semmonen joulusukka? Oh! Mutta onks lapsi tänne? Jos jotain on mitä mä haluan, niin siis tänne. Very funky, sir. Fuckboy pyörit. Niillä on vielä Justin Bieber larppiskootterit tuolla alla. Me tajuttiin, että Tanska on vähän kuin Disneyland. Me ostettiin churroi siis. Sitten, joten nautitaan täällä jonottamattomasta huvipuistopäivästä. Mä olisin myös pehmolellut, joten tää on niin virallinen Disney-päivä. Katsoppa tonne. Minne? Ei helvetti. Miltä tuntuu olla varas? Meillä kävi just kusiset, että me tultiin tänne vahingossa. Kusiset hyvät, tuli kusiset hyvät. Hyvä kusta. Niin, joo, tuli niin hyvä niin kusta. Me tultiin vahingossa tänne niin kuin ilmaiseksi sisään. Siis ihan vitun makee. Tai ei mitenkään vahingossa, mentiin tohon kauppaan ja se oli kaksosainen kauppa. Sitten siinä kaupassa mä olin vaan tälleen hetkinen, eihän tossa ole ketään tossa ovelle. Siitä vaan kaikki luikit, tää on tälleen tänne. Nyt ollaan alueella. Tää on niin. Vain turisti jutut. My first time doing anal. Nonni! Tää on se, kun ei anna poikaystävä 3 viikkoa. Löydettiin Tanskassa keskisen mesta. Vai papa? No niin, Suomeen saavuttu ja kaikesta huolimatta täällä hengissä ollaan. Tanska on kohdellut meitä kaltoin, mutta hyvin. Mutta kaikesta huolimatta on ollut itse asiassa todella, todella hauska reissu, joten ei sillain negaa. Kiitos kun katsoit videon, morro. Jos me vaan ihan perinteisesti hakattais paskat pihalle tästä pikkuhomosta.